Hei, mä oon Teijo ja mun harrastus on basson soitto. Basso on soittimena, se on vähän semmonen mukava yhteyskohta rumpujen rytmin ja kitaroitten ja pienon sointukuvioiden ja laulumelodioiden välillä. Basistina mun mielestä on kiva säästää ja joskus mä tykkään myös kompata. Tän kontralliseksi mä soitan myös sähköbassoa. Sitä ehkä vähän enemmänkin jopa kuin tätä. Ja niitä mulla on muutama erilainen. Löytyy nauhatonta ja nauhallista ja nelikielistä nykyään käytän eniten, mutta pari kuuskielistäkin on, millä tulee joskus soiteltua. Jos basson soitto onnistuu sillä lailla, että kaikki muut soittimet kuulostaa paremmalta kuin ilman bassoa, niin silloin on hyvä suoritus.